Mieletön maisema avautuu meidän Roskannan-talon uima-altaalta. Viljely maita näkyy siellä. Täällä kasvaa lähinnä oliivipuita, ei paljonkaan viiniköynnöksiä, vaan ne on keskittynyt taas tonne Montepulciano. Mistä eilen oltiin. Cortonan alapuolella tämmöinen talo. Ja täällä on merihirviöitä. Oi! Aloitaan, vesi on ehkä noin 21 asteesta tämä. Ilma 26. Aika hulppeeta. Vielä pari päivää tällaista elämää ja sitten takaisin koti Suomeen.